Red Bull läpimurto tulee taas. Tässä dokumenttisarjassa seurataan liigassa kiekkoilevia alle 20-vuotiaita huippulupauksia. Kolmas tuotantokausi tuo mukanaan uudet läpimurtopelaajat. Seuraavaksi pientä tiiseriä siitä, mitä kaikkea on luvassa. Kolme yksi voitot, älä huutele. Mut putta, mä oon vedes. Tää Naantalissa on varmaan plus 30 astetta vieläkin. En tiedä, onko toiminut, mutta vähän outoja iskurepliikkejä. Tässä on yksi tällainen pieni reikä. Kiekkokiertolaisen elämä tuli viime kaudella Tappara kasvatti Patrik Puistolalle äärimmäisen tutuksi. Puistolan kausi alkoi Tampereella, jatkui Mikkelissä ja päättyi Kouvolassa. Viime kausi oli vähän värikäs niin sanotusti kolmessa eri seurassa. Siitä Puistola pistää omilla kikoillaan maalin kiertämisellä ja hyökkäyksen liikkeen. Kyle Blatcher maalin takaa tarjoaa maalin eteen ja sinne menee kiekko reppuun ja Patrik Puistola pistää pelin. Oli niinku hyvät oli fiilikset, kun KK:ssa pelasi, että oli hyvä joukkue ja siellä oli hyvä henki ja pelki kulki ihan hyvin ja nousujohteinen kausi oli, niin suht tyytyväinen voi olla. Viimeiset runkosarjaottelut pelattiin tyhjille katsomoille ja mestaruus jäi viime kaudella jakamatta. Tapparaa vastaan Tampereella tyhjille katsomoille, niin se oli vähän erilainen peli. Eriskummallinen fiilis, mutta ammattilaisia on tuo kenttä täynnä, niin eiköhän poja Klaaraa hyvän ottelun meille tänään. Piti ladata vähän ekstraa itteensä, että pääsee semmoiseen moodiin, että on peli, kun ei ole ehkä tuntunut siltä, kun ei ollut sitä mekkalaa siellä hallissa, mitä normaalisti. Turpaan tuli 8-2. Nuorten Leijonien tehopelaaja siirtyi täksikaudeksi Jyväskylään 2-vuotisella sopimuksella. Edessä oli muutto uuteen kaupunkiin. Mä olin silloin ennen juhannusta 2,5 viikkoa, mutta en mä silloin ollut muuttanut vielä, että silloin oli sijaiskämpässä, mutta nyt on päässyt omaan kämppään. Ja ihan hyvin on niin kuin päässyt mukaan tänne, että on paljon nuoria ja tuttuja myös, niin on ollut kiva tulla tänne. Yksi nuorista on Espoosta kotoisin oleva juniorimaajoukkueiden vakiokasvo Joni Jurmo. Isä vei hallille kattoo jonkun joukkueen lätkätreenejä ja kysyi, että haluanko itse mennä mukaan joskus. Ja mä innostuin siitä lajista jo silloin ja sitten 6-vuotiaana niin menin ekaa kertaa kiekkokouluun EJK:hon ja sitten siitä plussiin ja C2:iin asti. C2 kaudella mä siirryin Jokereihin ja sitten mä olin siellä nyt viime kautta ja A-junnoihin asti. Tuossa toukokuun puolesvälissä me muutettiin tänne, että mä oon tuon Heleniuksen kanssa ollut kämppiksenä. Ja sitten tuohon kesäkuun puoleen väliin ennen juhannusta alkoi OT-jaksoa ja sitten mä menin Espoossa, treenasin tuohon heinäkuun puoleen väliin, kun oli toi maajoukkueleiri. Sitten sijoit suoraan, mä tulin tänne ja nyt on ollut täällä. Mun vahvuudet pelaajana on luistelu, kiekollinen peli ja sitten pelin lukeminen. Alkavan kauden mielenkiintoisimpia U20-pelaajia on jo viime kaudella liigassa Helsingin IFK:n paidassa debytoinut Brad Lambert. Menin kiekkokouluun tuonne kiekkoreppaaseen ja sitten pelasin pelikanssissa aika monta vuotta. Ja oikeastaan rakastui koko laji silloin ihan ekoista kerroista lähtien. Kanadassa 2015-16 vuonna. Siellä oli Saskatoonissa se paikka, missä mun sukulaiset on. Siellä pelattiin se vuosi ja sitten ajateltiin, että on parempi tulla takaisin tänne, että koulu sujuu täällä hyvin. Viime vuonna meni IFK:hon ja nyt sitten täällä ollaan. Tämän hyökkääjävirtuosin peliesityksiä seurataan tällä kaudella koko maailmassa suurennuslasin kanssa.
Viime kesänä NHL:ään varattu Juuso Pärssinen on toisen polven liigakiekkoilija. Viime kaudella Pärssinen pääsi aloittamaan kautensa vasta joulukuussa ja merkkautti sen jälkeen 31 runkosarjapelissä 12 tehopistettä. Mun jääkiekkoharrastus alkoi itse asiassa Ruotsissa 6-vuotiaana suunnilleen. Faija pelasi silloin Timrossa, niin sen takia munkin lätkäura alkoi siellä. Vahvaksi kahden suunnan sentteriksi luonehditun Pärssisen urakehitystä ovat jarruttaneet loukkaantumiset. Kun aika paljon oli just itse joutunut reenaamaan, niin nyt kyllä tietää, että ketä sit syyttää, jos ei olekaan hyvässä kunnossa. Tämä on kuitenkin suuri intohimo mulle, niin mä oon tykännyt tästä, kun sanon, niin just itse painaa sen verran menemään, kun haluaa. 2002 syntyneiden lupaavimpiin suomalaispuolustajiin lukeutuva Emil Viro valmistautuu parhaillaan uransa toiseen liigakauteen. Kun oli jo 2,5 vuotta tässä, niin vanhemmat sit laittoi tuon luistimet ja kerran jalka ja tökkäs sinne jäälle, että mene poika, luistele. Sitten on lähtenyt, että VGS pelasi ja sitten kun olisin 14-15, niin vaihdoin sitten tepsiin vähän isompiin kuvioihin ja sit lähti täällä. Ruben Rafkinin kipinä jääkiekkoon syttyi 3-vuotiaana. Jo 13-vuotiaana Pohjois-Amerikkaan lähtenyt Rafkin palasi kasvattaja seuraansa täksi kaudeksi ja on valmis tekemään töitä raivatakseen paikkansa pelaavasta kokoonpanosta. No mun vahvuudet pelaajana on niinku just, että kaksi niinku suuntainen pelaaja ja niinku pystyy pelaamaan kovaa puolustuspeliä ja niinku grindamaan ja olla semmoinen kova niinku ja ärsyttävä pelaa vastaan ja sitten niinku kiekollinen puoli myös niinku viivan liikkuminen ja laukominen ja peli avaaminen. Lahden Pelikanssin päävalmentajaksi saapui täksi kaudeksi kaksi edellistä kautta Sveitsissä valmentanut Tommi Niemelä. Uusi päävalmentaja näkee Topias Vilenin ja Matias Rajaniemen kaltaisissa nuorissa puolustajissa paljon potentiaalia. Kyllä Topias on erittäin hyvä liikkumaan jäällä. Hän on suleva luistelija ja ihan suht fyysinenkin niin kuin omaksi ikäisekseen, että hyvin tasainen. Ja se tasaisuus on varmasti hänen yksi isompia vahvuuksia kanssa. Et sekä puolustuspelissä että hyökkäyspelissä on vahvuuksia, mutta toisaalta siellä on sitten myös se, että semmoinen oikein erikoisominaisuus, niin sieltä ehkä vähän uupuu. Liigassa olisi niinku tavoite päästä pelaamaan tällä kaudella ja saada ehkä kausi. Ja sitten 18 kisatkin on silloin, jos nyt pidetään. Sitten taas Matiasta jos ajatellaan, niin hän on iso kokonen, sulava liikkeinen, niin kyllä sieltä löytyy se iso vahvuus, että tommonen ulottuvuus ja sitä kautta puolustuspelissä mahdollisuus pelata hyvää ristopeliä, niin Matiaksella se on siellä isona vahvuutena. Ja sen kautta varmaan hänen pelinsä myöskin kulkee. Totta kai vielä semmoinen ilkeys ja semmoinen pelikovuus, niin sitä pitää parantaa, koska noilla raameilla sitä olisi mahdollisuus pelata. Kyllä varmaan niin kuin toi pelipaikka liigasta nyt, niin kuin siitä lähdetään kamppailemaan, että päästään liigas pelaajaa, pääsisi olisi niin kuin se ehjän kauden. Tietenkin toi drafti on nyt mun ikäisillä, niin olisi se hieno saada. Kummallakin on vielä pitkä kehitysmatka edessä ja heillä on mun mielestä niin kuin tosi hyvät lähtökohdat siihen, että he voi jossain vaiheessa omia unelmia tavoitella. Jo 16-vuotiaana liigassa debytoinut Tappara kasvatti Kasper Simontaival lähtee valtaamaan pelipaikkaa kirvesrintojen kivenkovasta ja maajoukkuepelaaja vilisevästä joukkueesta. No Tappara on pienestä pojasta pitäen pelannut. Edelleenkin on kyllä pieni, mutta aina pelannut täällä ja junnuista asti ja pikkuhiljaa eteenpäin ja ylöspäin. Ja nyt siitä alkaa olemaan liigajoukkueen mukana, niin on se hienoa, että saa niin kuin siinä joukkueessa, missä on pelannut monta vuotta, niin mahdollisuuden yrittää, että mihin siivet kantaa. No mun vahvuudet on enemmän hyökkäyspäässä, että pystyn pitämään kiekkoa syöttämään pieniin väleihin ja viimeistelenkin joskus. Ja näen omasta mielestä ainakin hyvin peliin ja pystyn myös luistelemaan ja kamppailemaan.
Petteri Puhakka siirtyi täksi kaudeksi Kärppien A-nuorista Tampereelle. Runsaasti pisteitä viime kaudella nuorten SM-liigassa takonut monipuolinen hyökkääjä on valmis ottamaan Tapparan joukkueesta minkä tahansa roolin liigaunelman saavuttamiseksi. Ekaksi Pyhäältä lähtösi, sitten menin lukioon, Kastelin urheilulukioon Ouluun ja siellä sitten 3 vuotta oli. Ja tänne eteläänpäin lähdin vähän niin tätä liigaympyröitä haistelemaan vähän enemmän. Siellä se ei olisi niin helposti, tai en mä nyt sano, että se täälläkään helposti aukeaa, mutta sillä niin täällä saanut ehkä niin paremman mahdollisuuden niin ensi kaudelle. Edellisissä 20 MM-kisoissa Suomen joukkueeseen kuulunut Kari Piiroinen torjui kiekkoja 2 edellisen kauden ajan Kanadan kovatasoisessa juniorisarjassa OHL:ssä. Helsingin IFK:sta Pohjois-Amerikkaan lähtenyt maalivahti palasi Suomeen, koska halusi päästä pelaamaan miesten sarjoissa. Tämä ainakin suunnitelma on, että täällä Tapparassa reenailen ja sitten pelaan tutossa mestistä. Että mun mielestä se on ihan hyvä systeemi, että paljon reissaamista, mutta pääsee kumminkin treenaamaan laadukkaasti ja näykin Jakin kanssa tuolla paljon ollaan jäällä, niin se on musta tosi hyvä. Rauman Lukko on voittanut seurahistoriansa ainoan Suomen mestaruuden keväällä 1963. Lukko oli viime kaudella runkosarjan päättyessä todella kovassa vireessä. Rauman toreilla ja kahviloissa puhuttiin mestaruudesta enemmän kuin vuosiin, sillä Lukko olisi lähtenyt monien papereissa pudotuspeleihin yhtenä suurena mestarisuosikkina. Eikö niin? Tietysti harmitti, kun pelit loppuivat. Oli tosi hyvin meni joukkueelle ja oltiin niin kuin sit vielä vikapeli, jos oltaisiin voittanut, niin oltaisiin vielä oltu toisiin runkosarjassa ja saatu aika hyvät asemat noihin playereihin. Kyllä se oli kova paikka itselleen koko joukkueelle, mutta toivottavasti pystytään tällä kaudella lunastamaan taas niin kuin omat ja joukkueen odotukset ja tietysti yritetään saada mestaruus tänne Raumalle pitkästä aikaa, että se on varmaan joukkueen iso tavoitteena. Mikko Petman on 60 runkosarjaottelullaan läpimurtosarjan kokenein liigapelaaja. No jääkiekkoura alkoi sillä lailla Saipan luistelukoulussa. En muista ihan tarkkaan minkä ikäisen meni ekan kerran, mutta ekan kerran kun menin, niin itkien tulin pois ja sanoin, että en tee tätä enää ikinä, mutta sitten vuotta myöhemmin menin takaisin ja sitten se oli hauskaa ja sitten sille tielle jäätin. Alkava kausi on 19-vuotiaalle Saipa-kasvatille 5. Lukossa ja 3. Liigassa. Oulun Kärpät voitti viime kaudella runkosarjan jo 3. kerran peräkkäin. Kärppien joukkueesta löytyy jälleen hyvä sekoitus kokemusta ja nuoruutta. Yksi nuorista lupauksista on upean pelaajauransa päättäneen Lasse Kukkosen pakkiparina viime kaudella ensimmäiset liigapelinsä pelannut Topi Niemelä. Joo, eli oli mahtavaa pelata viime kausi Lassen kanssa. Että oli mulle iso apu, se auttoi mua paljon kentällä ja oppi siltä tosi paljon, että se vei kyllä mun omaa peliä aika paljon eteenpäin. Ja itekin sitten sai semmoista varmuutta ehkä siihen kokonaispelaamiseen ja oppi ehkä pelaa vähän paremmin puolustuspäästä. Se oli iso apu, kun se puhui koko ajan, niin siitä sai niin kuin itse paljon imeä oppia ja joka päivä pääsi seuraamaan sitä hommaa, niin kyllä se oli iso apu itselle. Kasper Puutio, 18 vuotta. Tässä pelaaja, jonka nimi kannattaa ottaa jo tässä vaiheessa talteen. Kärppien kasvatti pelasi viime kauden Pohjois-Amerikan juniorisarja VHL:ssä. Puution tilanne ensi kauden pelipaikan suhteen on vielä auki. Paljon on kiinni siitä, alkaako sarjat Pohjois-Amerikassa normaalisti. Kanadan juniorisarjassa eli VHL:ssä on pelannut viime vuonna ja oli vähän kiinnostusta jatkaa siellä, mutta sitten ei pysty sanomaan, että pystyykö sinne lähteä, niin sen takia nyt on tässä Kärppien mukana ja hyvä mahdollisuus olla Kärppien mukana ja mahdollisesti pelata pelejä tässä, niin otetaan niin sitä sieltä päin tulevaa informaatiota ja sitten sovitaan seura sieltä päin ja sovitaan Kärppien kanssa, että miten tehdään, että hyvässä yhteisymmärryksessä tehdään asiat ja lähdetään, jos sinne pystyy lähteen tai sitten jäähän tänne, jos tilanne sitä vaatii.
Jo viime kaudella läpimurtosarjassa seurattu Aku Räty yllättyi myös kauden ennenaikaisesta päättymisestä. Niin mä olin alukselle, että ei tää nyt varmaan, että tuo on vaan tuollaista netin niin tota, mediamyrskyä, että ei se nyt oikeasti. Mutta sitten tota, kyllä kun oli vielä illalla reenit, niin kyllä porukka oli silleen, että eiköhän se loppu. Ja sitten tota, jossain WhatsApp-ryhmässä joku laittoi, että kiitos kauheasta äijät, ja sitten se oli tullut se päätös, että nyt ei enää pelaata. Että ei siinä nyt, en mä tiedä, mitäköhän me ajateltiin. Et se oli vaan sille aika nopeasti, oli niinku yhdessä päivässä muuttu koko kausi sille. Aatu Räty sai viime kaudella tililleen ensimmäiset liigapelinsä 16-vuotiaana. Kärppien hyökkääjälupaus pelasi kauden aikana myös nuorten SM-liigassa ja esiintyi sekä alle 18-vuotiaiden että alle 20-vuotiaiden maajoukkueessa. 12 peliä taisin pelata, mutta sitten oli niin kova joukkue ja sitten ei se lento ihan niin pitkälle riittänyt itselleni, niin sitten takaisin A-junnuihin. Sitten viime kausi loppui lyhyen, ei ollut playerille vähän muuta, mutta oli vähän ailahtava kausi, hyvä peliä liigassa ja 20 maajoukkueessa, mutta sitten A-junnussa ja oma-ikäisessä ei mennyt niin kuin ihan putkeen. Nyt on taas uusi kausi, vois kuvitella, että pääsi koko kauden liigassa pelaamaan, jos hyvin pysyy omalla tasolla. Läpimurtosarja on polkaistu käyntiin ja tulevan kauden läpimurtopelaajat on nyt esitelty. Uusi jakso julkaistaan perinteisesti joka viikko kauden loppuun saakka. Äijä, se on just. Seuraavassa jaksossa. Lähtökohdat kauteen.